Moi ja tervetuloa taas murhamysteerivideolle. Tämän videon aiheena on tapaus, joka kulkee nimellä Seinäjoen teinisurma, jota mulle ehdotti yksi teistä katsojista, eli kiitti juttuvinkistä. Tiedot tätä videoa varten mä oon suurimmaksi osaksi kaivannut tuot murha.infon sivuilta, joten kiitos kuuluu kaikille niille, jotka on aikoinaan postannut sinne linkkejä eri uutisartikkeleihin. Mutta koska tiedot on kuitenkin kaivettu internetin syövereistä eikä esim. Oikeuden asiakirjoista, niin mun on pakko sanoa tähän väliin, että mun kertomuksessa voi olla virheitä, mutta parhaani on tehnyt oikean tiedon etsimiseksi. Mä haluan myös sanoa tähän alkuun muutaman sanan tästä aiheesta, ihan sen takia, että tässä uhri oli teini-ikäinen tyttö, ja tässä tapauksessa lapseen kohdistuu väkivaltaa, ja mä kerron siitä itse teosta semmoisena kuin se raakuudessaan oli. Eli jos sun on vaikea kuulla lapseen kohdistuvasta väkivallasta, ja tää video on sulle liikaa, niin mä suosittelen, että älä katso tätä. Toiseksi mä haluan myös sanoa, että mun sympatia ja empatia on täysin uhrin ja uhrinomaisten puolella, ja mä muutenkaan hyvin harvoin tunne minkäänlaista sääliä tekijöitä kohtaan, ellei kyse ole jostain todella poikkeuksellisesta tapauksesta, kuten esim. Blanchardin tapauksessa. Eli tällä videolla mä oon siis itse päättänyt, mitä asioita mä kerron ja mitä mä jätän kertomatta, joten tää tulee olemaan varmasti monen mielestä todella puolueellinen kertomus tästä tapauksesta. Eli jos sä haluat kuulla jonkun objektiivisemmin asiasta kertovan henkilöjutun tästä tapauksesta, niin mä laitan sulle linkin Iltalehden tai Iltasanoman artikkeliin tuohon alas, mikä on sitten enemmän semmoinen. Ja ihan sitten vielä tähän loppuun semmoinen, että tässä tapauksessa uhrin tekijän tai tapaukseen liittyvien henkilöiden nimiä ei ole koskaan paljastettu julkisuuteen, ja näistä henkilöistä on puhuttu vain kirjaimilla. Joten tästä syystä niin mä päätin itse tekaista näille henkilöille nimet, jotta tapahtumien kulkua on mun mielestä ainakin helpompi seurata. Mutta pidemmittä puheitta, niin mennään itse keissiin. Tiistai 28. päivä huhtikuuta vuonna 2015 oli täysin tavallinen päivä 15-vuotiaan Ellan perheessä. Perheeseen kuului isä, äiti ja kaksi lasta, Ella ja hänen ekaa luokkaa käyvä pikkuveli. Kuten kaikki kouluaamut, oli sekin aamu ollut kiireinen, eli kaikki perheenjäsenet teki tahollaan aamutoimia ja kaikilla oli kiire. Ella kävi Seinäjoen lyseon 8. luokkaa. Oli kevät, eikä koulua ollut enää kuin muutama kuukausi jäljellä ja sitten alkaisi kesäloma. Ella tykkäsi käydä koulussa, hän tuli hyvin toimeen muiden oppilaiden kanssa, ja koulussa oli myös eräs poika, jonka kanssa hän oli alkanut viettää yhä enemmän aikaa, ja he viestittelivät toisilleen usein. Ella tiesi, ettei poika ollut sinä päivänä koulussa, sillä hän oli reissussa perheensä kanssa, mutta olivat silti viestitelleet toisilleen. Ellan äiti vei tytön sinä aamuna kouluun. He juttelivat automatkalla niitä näitä, kaikkea tavanomaista, eikä kumpikaan heistä tiennyt, että tämä olisi viimeinen kerta, kun he näkisivät toisiaan. Ellan äiti kysyi, että oliko tytöllä suunnitelmia sille iltapäivälle, mihin Ella oli vastannut, että ei ollut. Jätettyään Ellan Seinäjoen lyseon pihalle, äiti jatkoi matkaa omalle työpaikalleen ja päivä jatkui normaalisti. Mä en tiedä ihan tarkalleen, että missä vaiheessa Ellan äiti oli tajunnut, että yksi hänen autonsa renkaista oli rikki, mutta kun hän pääsi töistä kello 5 aikaan iltapäivällä, hän joutui odotella, että hänen miehensä saapuisi korjaamaan renkaan, jotta hän pääsisi ajamaan takaisin kotiin. Mies oli luvannut tulla, ja Ellan äiti odotti häntä työpaikan ulkopuolella kadun varressa seisten. Odotettua jonkun aikaa hän alkoi ihmetellä, että mikä hänen miehellä oikein kesti, ja lopulta hän päätti soittaa miehelleen kysyäkseen, että oliko hän varmasti tulossa. Kun mies vastasi puhelimeen, hänen äänensä kuulosti itkuiselta. Mä en tiedä, oliko äiti kysynyt puhelimessa, että mikä hänellä oli hätänä. Ehkä hän oli, ja ehkä mies oli ilmoittanut kertovansa asiasta, kun hän saapuisi paikalle. Kun mies sitten saapui, oli hänen mukanaan poliisi ja sosiaalityöntekijä. Heidän läsnä ollessa Ellan isä kertoi Ellan äidille, että heidän tyttärensä oli kuollut väkivaltaisesti ystävänsä asunnossa. Ellan äiti oli shokissa. Hänellä oli vaikea uskoa, että mitä hänelle kerrottiin. Hän soitti ystävälleen, jonka kanssa hän oli sopinut menevänsä vielä sinä iltana lenkille, ja kertoi hänelle, ettei hän pääsisi tulemaan. Myöhemmin poliisin kanssa sen päivän tapahtumista kertoessaan hän on kertonut, että hän oli varmaan noin 4 tunnin ajan hokenut itselleen, että hän kuvitteli asian, että tämä ei voinut olla mahdollista, että hänen on täytynyt seota.
Kaiken tämän keskellä Ellan vanhemmilla oli vielä se vaikea tilanne edessä, että heidän piti jollain tapaa kertoa asiasta Ellan pikkuveljelle. Samana päivänä kello 19.22 Iltalehden uutisissa julkaistiin artikkeli, missä kerrottiin, että 15-vuotias tyttö oli löytynyt kuolleena omakotitalosta, joka sijaitsi Seinäjoen Joupin kaupunginosassa, ja että poliisi epäili asiassa henkirikosta. Poliisi oli ottanut kiinni samanikäisen henkilön, jonka osuutta tapahtumiin selvitettiin paraikaa. No, tässä vaiheessa mä haluan kertoa vähän enemmän Ellasta tai sen, mitä mä oon saanut koottua uutisartikkeleista, mutta ennen kuin mä jatkan, niin mä haluan vielä mainita, että usein uhrin kuvaaminen muutamalla lauseella tuntuu jotenkin tosi oudolta, koska oikeasti kuka meistä mahtuu muutamaan lauseeseen, ja Ellan omaiset varmaan voisi kirjoittaa hänestä kokonaisen kirjan, eikä sekään silti riittäisi. Ja mä oon miettinyt tätä itse myös omalle kohdalle, eli jos mun pitäisi kuvata jotain mulle rakasta ihmistä, niin en mä kyllä oikeasti tiedä, että miten siihen sanat ikinä riittäisi. Ellan äiti on kertonut tyttärestään niin, että hänellä oli hyvät ja läheiset välit molempien vanhempiensa kanssa. Hän oli luonteeltaan sovittelijatyyppi, joka halusi, että porukassa otettiin kaikki huomioon, mutta että hän osasi kuitenkin myös pitää omia puoliaan. Ellan isä on kertonut tyttärestään, että hän oli luonteeltaan iloinen ja toiset erittäin hyvin huomioonottava, ja että hänellä ei ollut riitoja kenenkään kanssa. Isä uskoi, että Ella olisi kyllä heille kertonut, jos näin olisi ollut. Ella oli isän mukaan menestynyt hyvin koulussa, eivätkä he olleet kuulleet, että Ella olisi ketään kiusannut. Ellan isän äiti, eli mummi, on kertonut Ellasta myöhemmin Iltalehden haastattelussa niin, että Ella oli kaikin puolin ihana, kaunis ja sydämellinen ihminen. Että hän oli kaikille hyvä, hän oli kaikin puolin valoisa ja iloinen ja hyväksyi kaikki ihmiset sellaisina kuin he olivat. Mummi oli saanut viestin Ellan kohtalosta ollessaan lomamatkalla ja hän sanoi, että siitä päivästä eteenpäin eläminen oli ollut raskasta, että ikävä oli niin raastava. Ella kuulosti siis kaikin puolin oikein mukavalta 15-vuotiaalta tytöltä, jolla oli terve itsetunto ja lupaava tulevaisuus. Kuka olisi siis halunnut satuttaa häntä tai riistää häneltä hengen? Kuka oli tämä 15-vuotias henkilö, joka oli otettu kiinni pian Ellan ruumiin löytymisestä? Jotta me voidaan ymmärtää, että minkä takia Ellalle kävi, miten kävi, mun täytyy kertoa Ellasta, samalla luokalla olleesta toisesta tytöstä, josta mä käytän tällä videolla nimeä Sanna, ja sitten samanikäisestä pojasta, jonka mä oon nimennyt Janneksi. Eli lehtiartikkeleissa heitä on kutsuttu kirjaimilla A, B ja C, mutta mun mielestä tosiaan on helpompi seurata näitä tapahtumia, jos mä käytän heistä tekaistuja nimiä. Eli mä en saanut ihan selville, että milloin Ellan luokalle oli tullut uusi poika, Janne, mutta jossain vaiheessa vuoden 2015 alussa Janne ja Ella olivat alkaneet viihtymään yhä enemmän toistensa seurassa. Ellan luokalla oli ollut toinenkin tyttö Sanna, joka oli myös huomannut Jannen vuoden alussa. Hän huomioi pojan alkuun, mutta sitten keväällä Sanna ihastui poikaan toden teolla, ja huomattuaan, että Janne osoitti huomiota Ellaa kohtaan, oli tämä aiheuttanut Sannassa voimakkaita vihan tunteita. Tytöt olivat kuitenkin olleet jonkinlaisia kavereita, koska Sanna oli muun muassa kutsuttu Ellan synttäreille, ja he ilmeisesti liikkuivat samoissa piireissä. Ellan äidin mukaan Sanna ja Ella olivat tavanneet 5 kertaa koulun ulkopuolella ennen Ellan kuolemaa. No, mitä ihastuneempi Sanna oli Janneen, sen enemmän hän inhosi Ellaa. Ellan äiti on kertonut, että Ella oli kuolemaansa edeltävän kuukauden ollut todella onnellisen oloinen. Hän oli leijailut pilvissä ja hänen huoneestaan oli kuulunut usein naurua ja iloista musiikkia. Äiti oli kertonut poliisin kuulustelussa, että Ella oli puhunut Jannesta kotona ja puhui hänestä enemmän kuin luokan muista pojista. Tämän takia äiti epäili, että tämä onnellisuus oli nuoren tytön ihastuksesta johtuvaa ja hän epäili, että hänen tyttärellä oli sutinaa joko Jannen tai sitten jonkun muun pojan kanssa. Maaliskuussa Sanna alkoi purkautua fiiliksistään kavereilleen heidän yhteisessä WhatsApp-ryhmässä. Näihin aikoihin hän oli muutenkin alkanut muuttaa luonnettaan, jotta saisi Jannen kiinnittämään itseensä enemmän huomiota. Jannella oli nimittäin AskFM-tili, ja mä oon sen verran vanha, että mun piti ihan käydä katsoa, että mikä tää tämmönen AskFM on. Eli niille, jotka ei myöskään tiedä, että mikä tää on, niin se on ilmeisesti joku tällainen, ainakin tuolloin, nuorten keskuudessa suosittu nettisivu, tai joku tämmönen appi. Ja sit sitä kautta ihmisiltä pystyi kysyä joko omaa käyttistä käyttäen, tai sit anonyyminä erilaisia kysymyksiä, mihin sit henkilöt vastas. No, Jannella oli siis tämmönen AskFM-tili, ja sivuston kautta häneltä oli kysytty, että minkälaisista tytöistä hän tykkäsi.
Janne oli tähän vastannut, että hän tykkäsi huumorintajuisista tytöistä ja että hän ei tykännyt, jos tyttö oli liian kiltti. No, Sanna oli tietenkin lukenut pojan vastaukset ja halusi olla juuri semmoinen tyttö, johon Janne voisi tykästyä. Siihen mennessä hän oli tavannut viettää lähes kaiken aikansa vain kotona ja tapasi kavereitaan vain koulussa. Hän oli ollut myös hiljainen ja myöhemmin hän on kertonut, että hän oli ainakin oman arvionsa mukaan ollut semmoinen henkilö, joka ei uskaltanut sanoa mielipidettään. Ella taas oli kertonut Sannasta äidilleen niin, että tyttö puhui aina vain koulusta ja oli sanonut, ettei voinut viedä huonoja numeroita koulusta kotiin, että tytön piti olla kaikessa hyvä ja paras. Mä suhtautuisin tähän väitteeseen kuitenkin sillä tavalla, että tämä ei välttämättä ole ollut Sannan vanhempien aiheuttamaa painetta, nimittäin mä tiedän vanhempia, joiden lapset on juuri sellaisia, että ne ei kestä sitä, jos ne saa esimerkiksi jonkun muun numeron kuin kiitettävän, ja silloinkin saattaa itkeä, jos kokeesta on tullut vaikka ysi Miikka, ja sitten vanhempien täytyy lohduttaa, että hei, että on ihan ok, että tämäkin on ihan hyvä numero. Eli tämä ei välttämättä ole ollut kuitenkaan Sannan vanhempien aiheuttamaa painetta, mutta en mä tietenkään tiedä. Onhan niinkin voinut olla. Who knows? No, kun Sanna oli siis lukenut Jannen kuvailun ihannetytöstä, oli Sanna päättänyt muuttua, ja pian tämä muutos huomattiin myös kotona ja kavereiden keskuudessa. Sannan vanhemmat huomasivat muun muassa, että tyttö vietti yhä enemmän aikaa kännykällään, ja huomauttivatkin tästä hänelle, ja hän alkoi myös hengailla koulun jälkeen enemmän kavereidensa kanssa, ja vietti paljon aikaa kaupungilla. Vuoden alussa Sanna oli täyttänyt 15 vuotta, ja oli saanut mopokortin ja vanhemmiltaan mopoauton, millä hän kävi kavereidensa kanssa ajelulla. Sanna ei koskaan kertonut Jannelle ihastuksestaan, ja huomatessaan, että Janne ja Ella viihtyivät keskenään, hänen sisällään alkoi kyteä viha Ellaa kohtaan. Niin kuin mä sanoin, niin tämä johti siihen, että maaliskuussa Sanna alkoi purkaa vihan tunteitaan viesteissään ystävilleen, ja muutama näistä viestiketjuista on vuotanut julkisuuteen. Mä voisin näyttää ne tässä, jotta näette vähän, että minkä tyyppistä keskustelua nämä nuoret kävivät Ellasta. 18. päivä maaliskuuta vuonna 2015 Sanna valittaa kavereilleen, että Janne on alkanut viettämään välitunneilla aikaa toisen tytön kanssa. Mä voisin itse asiassa lukea tämän viestiketjun, koska mä tiedän, että jotkut teistä vaan kuuntelee tämän videon. Eli joku kysyy, mikä painaa. Siihen Sanna vastaa, no Janne. Joku kysyy capsulkit päällä, mitä se on tehnyt. Sanna vastaa, se on ruvennut olemaan aika paljon sillä ei välkillä yhden mun luokan tytön kanssa. Niin kumminkin se on kiinnostunut siitä, koska se vähän vaikuttaa siltä. En kestä, jos on. Joku vastaa 4 tämmöisellä kauhistuneella emojilla ja sanoo oikeesti. Sitten ilmeisesti Sanna sanoo, no mut, tää ei oo yhtään kivaa. Sanna oli ilmeisesti myös kertonut muille viestiketjulaisille, että hän oli nähnyt, kun Ella oli hieronut Jannea välitunnilla. Hän valitti, että Janne menee aina välitunnilla Ellan viereen ja sitten Ella hieroo sitä. Sitten hän oli jatkanut. No mut näkisit ne, koska en mä kumminkaan saa sitä iki. Joku Sannan kavereista oli sanonut voivansa käydä vähän tirpasee Ellaa, jotta hän jättäisi Janne rauhaan. Tämän jälkeen Sanna puolestaan sanoo, että hän käy seuraavaksi varmaan ampumassa Ellan. Joku Sannan kavereista oli kysynyt, että no, olisiko Sannan aika unohtaa Janne ja siirtyä eteenpäin, jos poika ei osoita kiinnostusta Sannaa kohtaan. Sanna oli tähän huutanut käpsit päälle, että mä haluan Jannen piste. Siitä eteenpäin Sanna avautui toistuvasti tilanteestaan viestiketjun kavereilleen. 19.3. eli seuraavana päivänä tämä viestiketju jatkuu. Ja Sanna kertoo kavereilleen, että Janne oli puhunut hänen kanssaan uskonnon tunnilla ja oli hänen mukaansa katsonut häntä kivasti, mutta että sitten Ella, tai oikeammin hän kutsui Ellaa saatanan akaksi, oli saapunut paikalle, minkä jälkeen hänet unohdettiin. Sanna yhdessä kavereidensa kanssa puhuu tapahtuneesta ja keskustelu yltyy siihen, että he uhoilevat lähtevänsä joukolla vierailemaan Ellan luona. Eli mulla tulee tästä semmoinen fiilis, että he vähän niin kuin joukolla oli menossa piekseeseen, mutta en tiedä mitä he oli tarkoittanut. No, Ellan osoite mainitaan myös ja Sanna kirjoittaa, että hän voisi hirttää Ellan. Viestiketjussa Sannan kaverit pistävät pökköä pesään ja Iltalehden artikkelin mukaan kaverit puhuvat tekevänsä Ellalle myös väkivaltaa. Eräs heistä sanoo käyvänsä vähän myllyttää sitäkin huoraa, ja mä voisin kuvitella, että tämä on vaan lisännyt Sannan mielessä sitä ajatusta, että hän oli oikeutettu vihaan, ja että koska hänen kaverinsa olivat myös puheissaan valmiita satuttamaan Ellaa, että siinä ei ollut siis mitään väärää. Että Ella oli heidänkin mielestä ansainnut tulla satutetuksi.
Ilmeisesti jotkut oli yrittänyt alkuun rauhoitella Sannaa sanomalla, että ei hänen kannattaisi stressaa niin paljon kaikesta, että kaikki oli hyvin ja Sannan pitäisi rauhoittua. Mutta Sanna sanoi siihen, että hän ei pystynyt, koska häntä kuumotti. Samassa artikkelissa kerrotaan, että vielä samana päivänä Ella viestittelee useita kertoja siitä, kuinka hän voisi käyttää väkivaltaa Ellaa kohtaan ja kirjoittaa, että mua ei jyrää kukaan, oon niin velmu, ei edes se yksi mörkö. Ja sitten vielä, että se ei mua jyrää, koska mä jyrään sen ja otan Jannen. Sitten vielä tässä vähän lisää esimerkkiä siitä, että mitä 19.3. käydyssä keskustelussa sanotaan. Mä en sitten tiedä, kuka on minkäkin viestin laittanut, mutta Sanne ja tämän kaveri tai kaverit tässä keskustelee. Eli käpsit päällä, kusaat mauton, eli mä uskoisin, että tässä on tarkoitus sanoa auton, eli kusaat auton, sitten 4 huutomerkkiä, niin lähdetään vähän ajelulle ja sitten könistellään. Sitten joku vastaa, lähetään vaan, huutomerkki, huutomerkki, huutomerkki ja niin poispäin. Sitten könistellään, käpsit päällä ja sitten taas monta huutomerkkiä. Ja joku sanoo, että oot nero. Sitten könistellään oikein kunnolla. Ja sitten joku laittaa semmoinen niin kuin smirking face ja tietenkin mä oon. Ja sitten tosi monta tommoista, lisää tuommoista smirk faceä. Ja sitten mä luulen, että Sanna jatkaa, mut voi helvetin hemmetti, en kestä sitä. Maaliskuun 27. päivän viestiketjusta, joka käytiin kello 21.42, eli myöhään illalla, on julkaistu seuraava ote. Eli Sanna ilmeisesti aloittaa. Kun yritän tässä snappäälle Jannelle, niin se vaan on täällä paikalla ja samaten se hemmetin Ella. Nyt tekis mieli painaa liipasinta. Sitten joku vastaa, aa, no eihän ne välttisi toisillensa juttele. Sitten Sanna sanoo, no kumminkin. Ja sitten hän jatkaa, kyllä muuten varmaan jutteli. Koska se Janne lähti paikalta 44 ja Ella 45, mutta nämä voi olla nämä nimet toisikin päin. Että Ella lähti 44 ja Janne 45, mä en tiedä. Sitten joku vastaa, no ei toi nyt tarkoita vielä mitään. No mutta kun en kestä, sanoo Sanna. Ei ne saa jutella. Sitten joku vastaa, ja mä epäilen, että nämä nimet on näin päin, että no jos se Ella laittoi Jannelle jotakin ja sitten Jannen oli vaan pakko vastaa, ettei se ole tyly. Sitten Sanna sanoo, no mut kun ne on koko ajan paikalla ja ei paikalla. Toukokuun 19. päivä Sanna purkautuu jälleen kavereilleen. Hän kertoo, kuinka häntä vituttaa niin, että hän voisi karata kotoaan. Hän kertoo muille, että hänen välit Jannen kanssa olivat lähentyneet ja että häntä ahdisti se, että Janne oli lähdössä lomamatkalle 8 viikoksi, eikä hän uskonut, että Janne pystyisi viestitellä hänelle reissusta. Sanna sanoo kavereilleen, ettei usko selviävänsä tästä 2 viikosta, koska hän ei varmaan ikää ollut näin kusessa keneenkään. 2 päivää myöhemmin, 13.4., Sanna viestittelee asiasta viimeisen kerran kavereilleen. Hän valittaa jälleen, että Janne viettää liian paljon aikaa Ellan kanssa. Hän sanoo kuitenkin, että onneksi Janne on myös hänen kikkaa. Mä siis ymmärsin näistä lähteistä, että tämän jälkeen viestiketjut asian suhteen joko loppuivat, tai sitten niissä ei ollut mitään poliisitutkinnan kannalta oleellista tai tärkeää. No huhtikuun alussa Sanna päätti raivata Ellan tieltään. Mun ymmärtääkseni hän ei ollut missään vaiheessa kertonut Jannelle tunteistaan, ja hän uskoi, että jos Ellaa ei olisi, Janne automaattisesti tietenkin ihastuisi häneen. Mä uskoisin, että Sanna ei ole kuitenkaan hirveästi vihaansa Ellalle paljastanut, sillä muutoin hänen tuleva suunnitelma ei välttämättä olisi onnistunut. Sannan ensimmäinen suunnitelma oli myrkyttää Ella sellaisella aineella, ettei tämä kuolisi saman tien, vaan vasta vähän ajan kuluttua niin, etteivät he enää olisi samassa paikassa, jotta häntä ei voisi epäillä asiassa. Tämä pääteltiin siitä, mitä Sanna oli googlaillut netistä ennen tekoaan. Sanna käytti paljon aikaa googlaillen eri myrkytysvaihtoehtoja. Kun poliisi myöhemmin tutki Sannan kooklaushistoriaa, hän oli muun muassa etsinyt tietoa tappavista kasveista ja kodista löytyvistä myrkyistä. Hän etsi tietoa eri pesuaineista ja etanolista, ja 9. huhtikuuta hän oli etsinyt Googlesta tietoa siitä, voiko uuninpuhdistusaineeseen kuolla. Tämän jälkeen hän googlasi myrkyllisin aine kotona, ja tarkisti sitten, kuinka myrkyllisiä aineita jäähdytysneste ja bensa olivat. Nämä eivät olleet ilmeisesti tuottaneet tarpeeksi tyydyttävää tulosta, sillä pari päivää myöhemmin Sanna googlaili tappavan myrkyllisiä sieniä, muun muassa valko- ja punakärpäsieniä, suippomyrkkyseitikkiä ja korvasientä. Tämän jälkeen hän etsi tappavia kasveja. 16. huhtikuuta Sanna googletti myrkky, joka tappaa vasta hetken kuluttua. Lopulta Sanna päätti murhata Ellan tuulilasinpesunesteellä ja suunnitteli tekevänsä sen omassa kodissaan, kun vanhemmat olisivat poissa paikalta.
Hän tiesi, että heidän talon yhteydessä olevassa autotallissa oli tuulilasinpesunestettä, ja tekoa edeltävänä viikonloppuna hän meni autotalliin Bonagua-pullon mukanaan ja kaatoi tuulilasinpesunestettä pulloon, jotta hänellä olisi myrkkyä aina helposti saatavilla, mikäli otollinen tilanne myrkytykselle tulisi vastaan. Maanantaina 27. päivä huhtikuuta Sanna oli ehdottanut, että Ella voisi lähteä hänen kanssaan ajelulle hänen mopoautollaan. Mä en saanut ihan selville, että minkä takia tämä suunnitelma ei ollut onnistunut, mutta Sanna ei kuitenkaan lannistunut. Hänellä oli nyt suunnitelma ja hän halusi pistää sen täytäntöön. Ehkä lietsoakseen vihaansa tai muuten vaan, Sanna oli käynyt vielä samana päivänä Jannen Äskefem-tilillä. Tiistaina 28. huhtikuuta Sanna kysyi Ellalta koulun jälkeen, haluaisiko tämä lähteä hänen kanssaan mopoajelulle. Ella oli suostunut ja he lähtivät ajelulle, jonka jälkeen Sanna pyysi Ellaa hänen luokseen. He saapuivat Sannan omakotitalon pihalle kello 13.50. Sannan isä oli vielä paikalla, kun tytöt saapuivat talolle, mutta kuten Sanna hyvin tiesi, oli isä pian lähdössä töihin. Isän lähdettyä Sanna tiesi tilaisuutensa koittaneen ja hän päätti tarjota Ellalle myrkytettyä mehua. Sanna oli kaatanut heille molemmille mehulasit, mutta Ellan lasin pohjalla oli lasinpesunestettä. Ella otti kulauksen mehua, mutta huomasi nopeasti, ettei mehu maistanut normaalilta, eikä halunnut siksi juoda sitä loppuun. En usko, että Ella on tässä vaiheessa epäillyt mitään. Ehkä hän oli ajatellut, että mehu oli pilaantunut ja maistui siksi oudolta. Nyt Sannan suunnitelma oli kuitenkin mennyt täysin mönkään. Ella ei suostunut juomaan myrkkyä, joten hänen olisi hankkiuduttava tytöstä eroon jollain muulla tavalla. Sanna pyysikin Ellaa olohuoneeseen kuuntelemaan musiikkia ja rentoutumaan. Olohuoneessa Sanna laittoi musiikkia soimaan ja yhdessä lähteessä sanottiin, että musiikki tuli korvanapeista, eli mä ymmärsin tämän niin, että Ellan korvissa oli ollut nappikuulokkeet, mistä hän kuunteli musiikkia. Seuraavaksi Sanna sitoi Ellan silmät urheiluhousuilla ja kehotti Ellaa menemään makaamaan olohuoneen lattialle. Hän selitti, että silmien sitominen auttaisi Ellaa rentoutumaan. Selvästi Sanna oli halunnut, että Ella olisi mahdollisimman avuton. Nyt hän ei kuulisi mitään eikä näkisi mitään ja makasi lattialla ja oli helppo kohde. Ellan maatessa olohuoneen lattialla Sanna sujahti keittiöön, mistä hän haki ison hopeisen keittiöveitsen ja palasi se kädessään olohuoneeseen ja iski pahaa aavistamatonta puolustuskyvytöntä Ellaa suoraan rintakehään. Ellan on täytynyt säikähtää tilannetta todella pahasti. Hän oli noussut istumaan, jolloin Sanna puukotti häntä uudelleen, nyt selkään. Ella ei kuitenkaan kuollut heti, vaan hän yritti lähteä pakoon kontaten ja huusi apua, mutta Sanna puukotti häntä uudelleen selkään. Lopuksi Sanna käänsi vielä lattialla makaavan Ellan selälleen, istahti määrätietoisesti hajareisin hänen päälleen ja löi häntä rintakehään yhä uudelleen, uudelleen ja uudelleen. Hän halusi saattaa teon loppuun. Myöhemmin laskettiin, että Sanna oli iskenyt Ellaa veitsellä yhteensä 16 kertaa. Puukotettuaan Ellaa mielestään tarpeeksi monta kertaa, Sanna päätti hävittää todisteet. Hän otti Bonagua-pullon, missä hän oli säilyttänyt myrkkyä ja murhaveitsen mukaansa, ja meni ne mukanaan takapihalle sijaitsevan rajaojan viereen. Siellä hän tyhjensi Bonagua-pullosta loput lasinpesunesteet pois ja heitti sitten veitsen ja pullon ojaan. Tämän jälkeen Sanna palasi sisälle, varmisti vielä, että Ella oli kuollut ja soitti sen jälkeen isälleen. Sanna kertoi isälleen seuraavan tarinan. Hän kertoi, että isän lähdettyä töihin kotiin oli tunkeutunut joku vieras henkilö, joka oli puukottanut hänen kaverinsa kuoliaaksi. Mä en ole ihan varma, että ajoiko Sannan isä ensiksi takaisin kotiin tarkastamaan tilannetta ja soitti sen jälkeen hätäkeskukseen, vai soittiko hän heti ja lähti sen jälkeen itsekin ajamaan kohti kotia. Mutta oli miten oli, poliisi sai tiedon tapahtuneesta kello 14.53 ja noin 5 minuuttia tästä paikalle saapui toistakymmentä poliisipartiota raskaalla varustuksella. Poliisi totta kai uskoi alkuun Sannan kertomusta ja joutui varustautumaan sen varalta, että heitä vastassa olisi vaarallinen henkilö puukko kädessä. Pian huomattiin kuitenkin, ettei talossa ollut ketään muuta tyttöjen lisäksi. Ella oli jo kuollut, joten hänen hyväkseen ei voitu enää tehdä mitään. Paikalta kerättiin talteen heti kaikki mahdollinen, murhaveitsi löytyy ulkoa, mutta talteen otettiin myös sellaisiakin tavaroita, minkä ei uskottu alkuun olevan missään tekemisissä tapahtuneen kanssa, kuten Bonagua-pullo, joka oli siellä rajaojassa. Tämän lisäksi Sannan vaatteet otettiin talteen ja kaikki todistusaineisto lähetettiin myöhemmin tarkempia analyysejä varten keskusrikospoliisin rikoslaboratorioon, joka sijaitsee Vantaalla.
Mä en ihan tiedä, että miten poliisi osasi saman tien epäillä Sannaa, mutta todella nopeasti poliisien saavuttua paikalle tyttö otettiin kiinni ja häntä pidettiin tapauksessa pääepäiltynä. Uutinen tapahtuneesta levisi pian ympäri maan ja ihan vaan murha.infon keskustelupalstalta näkee, kuinka paljon tämä tapahtuma puhutti ihmisiä näihin aikoihin. Sannaa kuultiin vain muutamia tunteja sen jälkeen, kun murha oli tapahtunut. Hän väitti alkuun kiven kovaa, ettei ollut tehnyt mitään, ja kun häneltä kysyttiin, että no tieskö hän, että kuka rikoksen olisi voinut sitten tehdä, hän oli sanonut, ettei hänellä ollut mitään hajua. Sitten hän lisäsi, että hän ei ainakaan uskonut, että Ella olisi sitä itselleen tehnyt. Ja hän sanoi, että oli miettinyt asiaa kovasti ja pohtinut, että olikohan joku voinut tulla sinne asuntoon sillä välin, kun hän oli ollut keittiössä. Hän jatkoi, että kun hän oli tullut takaisin asuntoon ulkoa, mä en nyt tiedä, missä vaiheessa hän oli sanonut olleensa ulkona talosta, mutta et kun hän oli tullut takaisin asuntoon, niin hän ei ollut nähnyt siellä ketään ulkopuolista ja näki vain ainoastaan Ellan makaavan lattialla. Hän sanoi, että oli kyllä kuullut kovaa kiljuntaa sillä välin, kun oli ollut keittiössä. Sannan kuulusteluja pidettiin lyhyinä ja niitä pidettiin tiuhaan. 3. toukokuuta kolmannessa poliisikuulustelussa Sanna alkoi jo muuttaa tarinaa. Hän kertoi poliisille, että hänellä oli jotenkin pimahtanut ja että hänestä tuntui tosi pahalta ajatus siitä, että jos hän oli vienyt toisen ihmisen hengen. Hän kertoi havahtuneensa siihen, että hänellä oli veitsi kädessään. Tähän väliin mä haluan sanoa, että mä ymmärsin jotenkin näin, että nämä pikkuhiljaa tapahtuneet tunnustukset eivät tulleet missään vaiheessa vapaaehtoisesti, vaan että Sanna tunnusti vain, jos poliisi oli jo saanut jotain selville. Ja sen takia mä mietin, että olisikohan tässä vaiheessa poliisi saanut varmistettua Sannan sormenjäljet veitsestä, en tiedä. No, 4. kuulustelussa 8. päivä toukokuuta Sanna kertoi, että hänellä oli sellainen tunne, että hän oli saattanut käyttää veistä ja myös sellainen tunne, että hän olisi lyönyt sillä veitsellä. Hän kertoi myös, että osa hänen veitseniskuista oli osunut Ellaa rintakehään. Sanna sanoi, että häntä lainausmerkeissä järkytti, että oliko hän oikeasti voinut viedä joltain toiselta ihmiseltä hengen. Tässä vaiheessa on taas hyvä muistaa, että Sanna oli tehnyt teon suunnitelmallisesti ja harkiten, ja nyt poliisikuulusteluissa hän yhtäkkiä ei mitenkään muistanut mitään. Mun tuli itselle tästä semmoinen fiilis, että Sanna vähän teeskenteli, että hän ei muistanut mistään mitään, ja sitten aina kun poliisi oli löytänyt jonkun todistusaineiston, niin sitten hänellä hatarasti alkoi muistumaan, että niin, että ehkä hän oli, että oliko hän nyt saattanut murhata jonkun. Saman kuulustelun aikana Sanna kertoi samalla luokalla olevasta Jannesta, johon hän oli ollut ihastunut. 5. kuulustelu pidettiin 15. päivän lokakuuta ja siinä Sanna kertoi, kuinka häntä oli ärsyttänyt se, että Janne oli viettänyt paljon aikaa Ellan kanssa. Kun häneltä kysyttiin, että minkä takia tämä oli ärsyttänyt häntä niin kovasti, oli Sanna selittänyt, että sen takia, koska hänelle ei ollut riittänyt tarpeeksi huomiota. No, elokuun 20. päivä käydyssä kuulustelussa Sanna kertoi poliisille motiivin murhaan. Sannaa pidettiin aluksi Etelä-Pohjanmaan poliisivankilassa ja 20.5. hänet siirrettiin rikosseuraamusviraston säilytysvastuulle ja päätettiin pitää vangittuna ainakin esitutkinnan valmistumiseen saakka. Iltalehti uutisoi tällöin, että paikka mihin Sanna siirrettiin pidettäisiin salassa, mutta samana päivänä Ilta-Sanomat oli ilmeisesti uutisoinut, että tyttö oli siirretty Turun vankilaan, jossa oli nuoriso-osasto. Ilta-Sanomien mukaan vankilan vieressä sijaitsi psykiatrinen vankisairaala, missä tehtiin oikeuden määräämiä mielentilatutkimuksia. Heinäkuussa 2015 MTV:n haastattelussa tutkinnanjohtaja Esa Uusikakkuri kertoi, että esitutkintamateriaali pitäisi saada loppulausunnoille heinäkuun loppuun mennessä, minkä jälkeen asia etenisi syyttäjälle. 10 päivää myöhemmin MTV:n artikkelissa kerrottiin, että Sannan toiveesta hänelle tehtäisiin mielentilatutkimus jo ennen syytteen nostamista. Tällä pyrittiin nopeuttamaan oikeusprosessia. Seuraavat tiedot mä oon kaivannut Wikipediasta, eli mielentilatutkimus on siis tutkimus, missä selvitetään, onko rikoksesta epäilty tehnyt teon täydessä ymmärryksessä, eli syyntakeisena, alentuneesti syyntakeisena tai täysin vailla ymmärrystä, eli syyntakeettomana. Mielentilatutkimus tehdään vain tuomioistuimen pyynnöstä henkilölle, jonka katsotaan syyllistyneen rangaistavaan tekoon. Tämä tutkimus saa kestää maksimissaan 2 kuukautta, ja sen ajan henkilö on psykiatrisella osastolla muiden potilaiden kanssa. Tämän tutkimuksen aikana pyritään muodostamaan kokonaiskuva tutkittavan henkilön elämästä ja taustoista, ja henkilön käyttäytymistä ja suhtautumista muihin ihmisiin tarkkaillaan.
Samanaikaisesti henkilöstä kerätään mahdollisimman paljon taustatietoa lapsuudesta lähtien, hänen perhetaustat käydään läpi ja aiemmat hoitojaksot ja rikostausta otetaan myös huomioon. Ja jos tutkittava antaa siihen suostumuksen, niin myös henkilön omaisia, ystäviä, koulua ja työpaikkaakin voidaan haastatella mahdollisimman tarkan kokonaiskuvan saamiseksi. Näiden lisäksi myös fyysiset tekijät otetaan huomioon ja potilaille tehdään aivojen kuvantamistutkimuksia ja labrakokeita. Ja myös henkilön persoonallisuutta ja kognitiivisia kykyjä kartoitetaan psykologisilla testeillä. Yle.fin Poliisi-TVn artikkeli Alentuneesti syyntakeisuus on rikollisen lottovoitto kertoo siitä, kuinka parhaassa mahdollisessa tapauksessa rikollisen katsotaan toimineen alentuneesti syyntakeisesti, jolloin hänen tuomio lyhenee automaattisesti neljänneksellä, mutta se ei velvoita minkäänlaisia jatkotoimenpiteitä, esim. Pakkohoitoa. Eli jos henkilö katsotaan syyntakeettomaksi, ei häntä voida tuomita rikoksesta, mutta hänet voidaan määrätä pakkohoitoon ennalta määräämättömäksi ajaksi, joka voi oikeasti joskus olla vaikka kymmeniä vuosia, joten sitä ei kukaan halua. Syyntakeinen ei taas saa tuomiosta alennuksia, joten juuri tämä alentuneesti syyntakeinen on varmasti onnenpotku siitä syystä, että siitä saa automaattisesti just sen neljänneksen alennusta, mutta ei ole kuitenkaan pakko mennä hoitoon. No, Sanan mielentilatutkimus alkoi 10. päivä elokuuta ja se valmistuisi viimeistään 10. päivä lokakuuta. Elokuun 28. päivä Pohjanmaan syyttäjäviraston kihlakunnan syyttäjä Kimmo Lampinen kertoi Iltalehdelle, että Sanna oli tunnustanut teon. Ja sitä seuraavana päivänä Ilta-Sanomat uutisoi, että syyttäjä vaati Sannalle rangaistusta nuorena henkilönä tehdystä murhasta. Syyttäjä katsoi teon olleen murha tekoon käytetyn vakaan harkinnan, raakuuden ja julmuuden takia. No, oikeudenkäynti Sannaa vastaan alkoi 18. päivä marraskuuta vuonna 2015 Etelä-Pohjanmaan käräjäoikeudessa. Alkuun puitiin sitä, voitaisiinko asiaa käsitellä julkisesti, asia, mitä Ellan omaiset toivoivat. Iltalehden haastattelussa Ellan mummi kommentoi asiaa näin. Jos tällaisen teon kykenee tekemään, pitää kyetä siihen vastaamaan omalla naamallaan. Kyllä ihmisen pitää joskus mennä vastuuseen, kun tällaisen kykenee toteuttamaan. Ihan tuntuu, että tekijää puolustetaan eikä uhrin omaisilla ole minkäänmoista väliä, kuinka he selviävät tästä asiasta. Hän lisäsi vielä, että oli itkenyt edelliset 7 kuukautta joka päivä. Vielä samana aamuna Iltalehti ilmoitti käräjäoikeuden 3 tuomarin kokoonpanon julistaneen murhan käsittelyn salaiseksi. Paikalla ollut media poistettiin salista ilmoituksen jälkeen ja paikalle sai jäädä vain uhrin ja epäillyn omaiset sekä tietenkin epäilty itse, joka tuotiin saliin vasta kun media oli poistunut paikalta. Sannalle vaadittiin 10 vuoden vankeusrangaistusta Ellan murhasta. Seuraavana päivänä, eli 19. päivä lokakuuta, Ilta-Sanomissa kerrottiin, että Sanna oli todettu mielentilatutkimuksessa alentuneesti syyntakeiseksi. Hänelle diagnosoitiin psykoottinen persoonallisuus. Sannan asianajaja kommentoi tätä alentunutta syyntakeisuusasiaa niin, että tuomioistuin voi ottaa sen huomioon ja että se johtaa pääasiassa lievemmän rangaistusasteikon käyttöön. Vielä samana päivänä Iltalehti haastatteli Vantaan psykiatrisen vankisairaalan oikeuspsykiatria Alo Juriloa asiasta. Artikkelissa, minkä mä oon linkannut tuohon alas, niin hän kertoo pitävänsä alentuneesti syyntakeeton kategoriaa ongelmallisena siinä mielessä, että sen raja on hankala määrittää. Hän antaa esimerkin, että jos henkilö on vaikka hyvin impulsiivinen ja hänellä on vaikea kontrolloida impulsiivisuuttaan, niin onko oikein, että tällainen henkilö saa lyhyemmän tuomion ja pääsee vapaaksi aiemmin, vaikka hän voi olla melkoisessa riskissä teon toistamiseen? Hän vielä antaa oman mielipiteensä Sannan teosta, että mitä tästä teosta voi sinänsä päätellä, niin huomattavaa tunnekylmyyttä, häikäilemättömyyttä ja julmuutta tulee esille, jos näin pitkäjänteisesti suunnittelee tappamista. Äärimmäistä piittaamattomuutta toisesta. Kyllähän 15-vuotias tietää, että se on väärin. Perjantaina joulukuun 11. päivä vähän yli 6 kuukautta Ellan murhan jälkeen Sanna tuomittiin 9 vuoden vankeusrangaistukseen ja hänet määrättiin maksamaan 40 000 euron korvaukset uhrin omaisille. Käräjäoikeuden mielestä teko oli ollut kokonaisuutena arvostellen törkeä. Sanna oli myöntänyt tapon ja kiistänyt murhan, mutta käräjäoikeus katsoi, että Sanna oli osoittanut sinnikästä pyrkimystä tappaa uhrinsa ja että hän oli toiminut johdonmukaisesti ja päättäväisesti. Oikeuden mielestä Sannan teko oli ollut erityisen raaka ja julma ja että se oli todennäköisesti aiheuttanut Ellalle suurta tuskaa.
Tuomion mukaan Sanna ei ollut myöskään ollut tekohetkellä mitenkään erityisen kiihtyneessä tilassa, eikä se edennyt missään vaiheessa yllättävästi tai odottamattomasti, ja Sannalla oli monta mahdollisuutta luopua teosta. Tuomion julkistamisen aikaan Sanna oli tahdonvastaisessa hoidossa, mihin hänet oli määrätty ennen tuomion lukemista. Käräjäoikeuden tuomion perusteluissa käsiteltiin laajasti Sannan mielentilaa. Sen mukaan tytöllä oli vakavaa tunne-elämän poikkeavuutta, merkittävää sosiaalisiin tilanteisiin liittyviä ongelmia, epäluuloisuutta ja empatiakyvyttömyyttä. Näiden piirteiden katsottiin hämärtäneen hänen ajatteluaan, johtaneen epäloogisiin toimiin ja vääristäneen hänen todellisuuden tajuaan. 3. päivä maaliskuuta vuonna 2016 Sanna valitti tuomiostaan Vaasan hovioikeuteen. Hän vaati rangaistuksensa alentamista alle 5 vuoteen vankeutta. Tätä on spekuloitu paljon, ja mikä tässä tekee mielenkiintoisen on se, että jos tuomio alennetaan alle 5 vuoteen, rikosrekisterimerkintä poistuisi 20 vuoden kuluttua. Hän myös vaati korvausten sovittelemista, eli alentamista 30 000 euroon. Hän vetosi nuoreen ikään ja mielenterveyden häiriöön. Ellan vanhemmat valittivat tuomiosta myös ja vaativat Sannan tuomion koventamista vähintään 10 vuoteen vankeutta. Uhrin perheen vastavalituksen mukaan Sanna oli murhannut Ellan päättäväisesti ja sitkeästi välittämättä uhrin vammoista, avunpyynnöistä ja pakoyrityksestä. Sanna oli päättänyt tappaa koulukaverinsa omien virheellisten ja järjettömien olettamuksiensa perusteella ja että motiivina tämä oli yhteiskunnallisesti äärimmäisen vaarallinen. Vastineen mukaan kuka tahansa, jonka tekijä on kokenut jonkinlaiseksi kilpailijakseen, olisi voinut joutua teon kohteeksi. Vanhempien mukaan Sannan on täytynyt mieltää tekonsa seuraukset uhrille, tämän läheisille ja muille tahoille. Mielentilatutkimuksen mukaan tytöllä oli ollut riittävä kyky tekonsa moitittavuuden arviointiin ja älylliset kyvyt säädellä käyttäytymistään ja ymmärtää syy-seuraamussuhteita. Lisäksi Sanna ei heidän mielestään ollut tuntenut teosta erityistä katumusta tai syyllisyyttä. Kesäkuun 22. päivä vuonna 2016 hovioikeus päätti, että tuomion lieventämiseen ei ollut syytä, sillä teko oli ollut poikkeuksellisen törkeä. Hovioikeus ei myöskään korottanut tuomiota siitä syystä, että tytön iän takia maksimirangaistus murhasta oli 12 vuotta ja alentuneesti syyntakeisuudesta saa alennusta 1/4, joten maksimirangaistus oli jo annettu. 23.8.2016 Sanna haki vielä valituslupaa korkeimmalta oikeudelta ja helmikuun 24. päivä vuonna 2017 valituslupa evättiin. Sanna istui tuomiostaan vain 1/3, eli 3 vuotta. Mä itse koin, että 3 vuotta oli ihan naurettava rangaistus. Se, että yhden nuoren henki on riistetty ja omaisille jää loputon suru ja tuska, niin mitä tämä 3 vuotta merkitsee? Se ei merkkaa mitään, ainakaan mun mielestä. Sen lisäksi tämän tekijän nimeä ja kuvaakaan ei ole koskaan julkaistu missään, eli onko tässä sitten loppujen lopuksi rankaistu ollenkaan? Ja sen mä haluankin kysyä sulta. Aina kun mä käyn näitä suomalaisia tapauksia läpi, niin mä jään monesti miettimään, että kuka näitä suomalaisia oikeuskäytäntöjä ja rankaisuja on keksinyt. Eli onko Suomessa joku tämmöinen kourallinen ihmisiä, jotka istuu palavereissa ja päättää yhdessä, että paljon mistäkin rikoksesta saa. Tarviiko rangaistuksen ylipäätään heijastaa kansankäsitystä oikeudesta, vai onko niin, että on olemassa joku sellainen eliittiryhmä tai joku tietty ryhmä, joka päättää, että kuinka kamala joku tietty juttu on, esimerkiksi raiskaus tai lapsen seksuaalinen hyväksikäyttö tai näin. Kuka ne keksii? Jos sulla on vastaus tohon, niin please, laita vaikka kommentti tohon alas tai laita mulle mailia alla näkyvään sähköpostiosoitteeseen. Mun henkilökohtaisesti täytyy sanoa, että Suomen rankaisujärjestelmä ei vastaa mun näkemystä oikeudesta. Ja itse asiassa mulla on jäänyt todella usein sellainen fiilis, että kun Suomessa tapetaan henkilö, niin hänellä ei ole sen jälkeen enää oikeasti mitään väliä, koska eihän hän enää voi puolustaa itsensä tai puhua haudan takaa, ja jäljellä on vaan tekijä, ja tämän olemassa olevan tekijän oikeudet on sitten ne, mistä loppujen lopuksi kiistellään. Että näin, tämä on mun mielipide. Mä oikeasti kiinnostaisi sun mielipide, että edustaako Suomen oikeusjärjestelmä sun näkemystä oikeudesta, ja jos sä haluisit jotain muutosta, niin minkälaista muutosta sä haluisit. Mutta eikä mulla tässä enää ole sen kummempaa tähän lisättävää, muuta kuin että kiit, kun jaksoit katsoa taas tämän mun videon, tykkää siitä, jos se sun mielestä ansaitsee tykkäyksen, ja nähdään ensi videolla. Moi!